Jännittääkö mennä kamera eteen? Hiukan. Pakko myöntää, hiukan jännittää. Ootko ennen päässyt tämmöiselle videolle? No, minä ehkä pari kertaa aikaisemmin. Näin mun mielestä. Noniin. Miltä tuntuu kohta päästä videolle muun muassa Kalle Palanderin kanssa ja muiden huippuja? Aika hienolta. Jännittääkö? Kysyn. Näin. Vanha kun on Jesaari. Sitä on aina mukaan. Laitetaan sinnekin. Yes sir. Ei, se on kato vanhan aikaista se panikoiminen. No niin, me haluamme. Ei se kato, sillä ei ole merkitystä. Kyllä, lopputulos ratkaisee. Kyllä. Sehän on hyvä. Näin. Elikkä me ekana poistetaan näiltä opiskelijoilta tuo paniikin lietsominen. Minähän en ole varsinaisesti psykologian opettaja, mutta voin hoitaa myös näitä hommia tarpeen vaatissa. Terve. Terve. Mitenpä mennään? Hyvin, näin tässä on mallin. Miten siellä kameran takaa? Mikäs täällä ollessa? Hyvä. Erittäin jees. Esistä tulee meidän uusi kuvaaja. Tulee. Vai lahja? Nyt mä katson oppajuna. Mikä on kysymys? Se on hyvä kysymys. Ei tule ihan uusista, että minulla on kiviä suussa. Jimi, olisiko sulla joku hymy heittää, että minkälaista haetaan tässä? Näytä, minkälaista hymyä tässä haetaan. Ihan tämmöistä. No joo. Ihan tämmönen luonnollinen. Joo. Toinen on sitten täällä. Ai että. No niin, se on nyt ohi. Miten meni? No ihan hyvin. Ihan hyvin. Vielä haluan kuulla, mitä kuulosti ääniä, miten ne meni ottaa ihan kameralta, mutta kiva oli. No niin, just toi. Niin kato, tulee se rentoutu. Ei mitään. Kyllä. Tulee vaan ihan... Ai jemi. Käpii se vähän jotain Jimin kanssa, kun tulee tuon ääni. No niin, kumpi oli parempi hiihteellä asteella? Jimi Heikkinen vai Anita Korva? Ja mistä johtuen kumpi? Haluaisin ympärillä, mitä on Anita Korva. Mitä tarkoittaa uff? Et sä en tiiä. Kamerata otin. Suostutteko jatkossakin tulemaan? Kyllä. Ilman muuta. Ilo mieli. Ei teidän. Vitsi.